Tänään tiistain aamupäivällä meidän aiheemme on Kiina, Kiinan pyrkimykset teknologian huippuvallaksi, kauppasota Yhdysvaltain välillä ja mihin tämä kaikki jättää Suomen. Meillä on tänä aamuna julkaistu Risto Siilasmaan kirjoittama artikkeli Kiinan pitkä peli, joka löytyy tallenteena eva.fi-sivustolta. Myös tämä keskustelu taltioidaan ja tähän keskusteluun voi palata eva.fi-sivuston kautta. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi, jotka olette jo linjoilla ja ihan parin minuutin päästä aloitamme keskustelun aiheesta Kiina, teknologia, kauppasota ja mihin Suomi jää tämän kaiken keskellä. Voisin tässä ennen kuin varsinaisesti aloitamme, paitsi esitellä keskustelijamme, josta tässä minun vieressäni istuu Risto Siilasmaa, F-Securen hallituksen puheenjohtaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja Riston vieressä on Nordean pääekonomisti Tuuli Koivu. Ja koska meillä on pieni äänihaaste, niin lähetän tässä mikin sinulle. Tervetuloa. Kiitos. Ja Tuulin vieressä on työ- ja elinkeinoministeriön neuvotteleva virkamies Mikko Puustinen. Mikko, tervetuloa. Ja täältä tulee mikki. Kiitoksia. Risto Siilasmaan Kiina-aiheinen paperi sai alkunsa siitä, kun meillä oli alkukesästä Evassa webinaari vain pienelle suljetulle yleisölle, jossa lausuit muutaman virkeen siitä, miten Kiina tulee käyttämään tämänkin koronapandemian aiheuttaman tilanteen hyödykseen. Ne virkeet jäivät mieleeni ja ajattelin, että tuosta aiheesta meidän olisi hyvä kuulla lisää. Me emme ehkä kenties Suomessa keskustele tarpeeksi siitä, Suomessa Kiinasta ja sen merkityksestä, Kiinan kasvun merkityksestä Suomelle ja suomalaisille yrityksille. Tämän keskustelun seurauksena lupaudut ystävällisesti kirjoittamaan meidän ensi viikolla julkistettavaan skenaarioraporttiin lyhyen asiantuntijakirjoituksen Kiinasta. Koska siitä tuli hiukan pitkä ja siitä tuli myös aika erinomainen, ajattelin, että on syytä julkaista se omana paperinaan. Ja se on meillä täällä käsittelyssä tänään. Nyt tähän väliin kysäisen vielä Justiinalta, että onko meillä yleisö suurin piirtein sisällä. Voimmeko aloittaa? Heini. Okei, kiitos. Ja sitten aloitamme. Ensin ihan pari käytännön huomiota tästä. Meillä on tälle aiheelle noin tunti aikaa. Ja muistuttaisin yleisöä, että toivon, että osallistutte keskusteluun. Paras tapa osallistua siihen on käyttää Zoomin chattia. Sehän löytyy sieltä näytön alalaidasta. Siihen asti, kunnes myönnän tältä puheoikeuden, olette mutella, eli äänettömällä. Mutta kysymyksen saa aivan erinomaisesti esiin myös chatin kautta. Ja tämä keskustelu tosiaan tallennetaan, se löytyy myöhemmin eva.fi-sivustolta. Mutta nyt tähän itse asiaan. Kiina haluaa teknologian supervallaksi, mitä tekee Suomi. Toteat Risto tässä Evalle kirjoittamassa artikkelissasi, että Kiinan pyrkimyksiä kuvaa kärsivällisyys, kunnianhimo ja pyrkimys omavaraisuuteen. Mutta ymmärrämmekö me Suomessa Kiinaa tarpeeksi? No ei varmasti ymmärretä tarpeeksi. Ja Kiinahan on vähän samanlainen kuin tämä kuuluisa strategiaelefantti, jossa strategiat pimeässä huoneessa tunnustelevat kukin omasta suunnastaan huoneessa olevaa isoa eläintä. Ja kukin yrittää siitä omasta tuntemuksestaan päättää, minkälainen eläin siellä on. Yksi koskettaa kärsää ja toinen häntää ja kolmas takajalkaa. Ja kaikilla on ihan eri näkemys siitä, että minkälainen eläin siinä huoneessa on. Että Kiina on äärimmäisen kiehtova supervalta, historiallinen supervalta, kulttuurin kehto, mutta sitten myöskin aika ristiriitainen maa ristiriitaisessa tilanteessa juuri tällä hetkellä. Ja varmasti vaikuttaa maailmaan ja yritysten menestymiseen ja kansakuntien menestymiseen syvällisesti seuraavien vuosien aikana. Jarveksi lähettäisin täältä mikrofonia eteenpäin. Mikko, olet ollut vuosikausia seurannut Kiinaa sekä yhteiskuntaa että taloutta paikan päältä. Kertoisitko vähän ensin taustastasi ja sitten vastaisitko omalta osaltasi tähän kysymykseen, ymmärrämmekö me Kiinaa riittävästi? Mikko, ole hyvä. Kiitoksia. Oma tausta Helsingin yliopistosta, valmistunut Kiinan pääaineena, valtio-oppia sivuaineena, eli se on ehkä se metodinen lähestymistapa ensisijaisesti ja sitten sen jälkeen ollut opiskelemassa, mutta myös töissä 15 vuotta Kiinassa ja,
ja ennen kaikkea Suomen Pekingin suurlähetystössä parin otteeseen, ja siinä välissä oli Shanghai-Malma-näyttely ja tämän tyyppisiä asioita. Ja nyt sitten Kiinaa tarkastellut täältä Suomesta käsin, joka on itse ollut tuore niin kuin näkökulma Kiinan asioihin. Mutta ymmärretäänkään, no helppo vastaus, ei ymmärretä riittävästi. Ehkä mä halusin vähän kommentoida heti tuota Riston artikkelia ja siinä tässä edellä mainittuja näitä kolmea tekijää, kunnianhimo, kärsivällisyys ja sitten tämä pyrkimys omavaraisuuteen. Allekirjoittaisin ehkä vahviten tämän kunnianhimo aspektin. Se on epäilemättä niin kuin monille meistä, jotka kiinalaisten kanssa on eri tasoilla, eri asioissa tekemisissä ja niin kuin päälle käyvä tämmöinen niin kuin piirre. Ja mitä tulee tähän teknologiseen puoleen, niin kuten Risto artikkelissa viittaa, niin tämä ei ole mikään uusi asia, että Kiina pyrkii teknologiassa kehittymään niin kuin voimakkaasti. Et heti tosiaankin kulttuurivallankumouksen jälkeen, ennen kuin itse asiassa Kiina alkoi uudistus- ja avautumispolitiikkaansa harjoittamaan, eli muuttamaan suunnitelmataloutta markkinataloudeksi ja integroimaan omaa kauppaansa maailmankauppaan ja maailmantalouteen, niin jo ennen sitä tuli tämmöistä kuin 4 modernisaatiota, 77, ja siinä yksi modernisaatio oli nimenomaan tieteen ja teknologian modernisaatio, mutta silloin se oli vielä tämmöinen niin kuin keino päästä johonkin, eli nostaa kiinalaista elintasoa, mutta nyt kun me ollaan tultu tänne 2010-luvulle, niin siitä oikeastaan keinosti, että on entistä enemmän tullut tavoite. Ja se, mikä me on ehkä ongelmallista, on sitten niin kuin meidän näkökulmasta, että ei pelkästään, että Kiina pyrkii siis valtiona nyt nostamaan omia tutkimus- ja innovaatiopanostuksiaan, ja siinähän Kiina on mennyt jo EU27 ohi, niin sen lisäksi ne on asettanut tiettyjä toimialoja, joissa he pyrkii ja vielä tiettyyn niin kuin markkinaosuuteen globaalisti. Ja se on ehkä semmoinen häiritsevä näkökulma tämmöisestä niin kuin länsimaista markkinatulosajattelusta, että joku valtio asettaa tämmöisiä spesifisiä tavoitteita, jossa niin kuin kiinalaiset yritykset dominoi tiettyjä toimialoja, ja siinä on vielä tietyt markkinaosuudet, missä he yrittää päästä. Niin tämä on lyhyesti siitä kärsivällisyydestä, mutta se on vähän kaksisuuntainen, että joo, kärsivällisyyttä, kun katsoo taaksepäin ja sieltä niin kuin 70-luvut lähdetään, mutta sitten mä en muista aika paljon kärsimättömyyttä. Musta niin kuin kopiointi ja teollisuusvakoilu ja tämän tyyppiset asiat pikemminkin viittaa kärsimättömyyteen kuin kärsivällisyyteen. Ja jos puhutaan esimerkiksi tästä niin kuin valtiollista, mitä Kiina on syytetty ihan perustellustikin pakotetuista teknologiasiirroista, niin sehän viittaa just siihen, että ei ole kärsivällisyys. Tämä on vähän tämmöinen kaksinainen asia. Omavaraisuus siinä suhteessa, niin se on ehkä mä olisin eniten niin kuin hieman ehkä eri mieltä kuin Risto. Et mä näen siinä niin kuin myös tämmöisen niin kuin Kiinan kansainvälispoliittisen aseman niin kuin vaikutusta. Joo, kyllä puolueessa on henkilöitä ja Kiinassa, jotka haluaa tämmöiseen siitä omavaraisuuteen ja sisäisen kasvua ja niin poispäin. Mutta sitten, ja Kiina tietysti kykenee, kun se on iso maa, niin se helpommin pystyy tämmöisiin asioihin kuin esimerkiksi Suomi. Jos me yritettäisiin täällä omavaraisuutta harjoittaa, niin aika lyhyt tie se olisi. Mutta tässä suhteessa niin 50-luvulla Yhdysvallat sulki Kiinan täysin pois kuvioista. Ainoa vaihtoehto oli Neuvostoliitto. Neuvostoliitto tai tekniikkaa, sitten meni suhteet solmi, niin loppui yhtäkkiä neuvostoliittolaisen osaamisen tuonti. 89 tienamme niin väkivaltaisen mielenosoituksen niin kuin murskaamisen jälkeen länsi pisti ovet kiinni aika nopeasti. Et se on vähän niin kuin sellainen välttämätön pakko. En mä ole ihan vakuuttunut siitä, että Kiina tai edes kommunistinen puolue haluaa sinänsä omavaraisuuteen. Seuraavaksi haluaisin varmasti palata vielä näihin teemoihin, mutta haluaisin antaa puheenvuoron Tuulille, joka olet myös seurannut pitkään Kiinaa, ja kun seuraat sitä vahvasti myös markkinoiden, sijoitusrahoitusmarkkinoiden näkökulmasta, niin mihin Kiina-tietoon voimme luottaa, kun maantilastot ovat niin epäluotettavia? Joo, tämä on hyvä kysymys, että mihin Kiina-tietoon voi luottaa. Ehkä me ekonomistit ollaan tehty vähän se virhekin täällä länsimaissa, että me ollaan tuijotettu liikaa osaa Kiinan tilastoja. Hautauduttukin niiden alle ja mietitty liikaa sitä makrokuvaa niin kuin kokonaistasolta. Mut loppujen lopuksi, että mihin Kiina on matkalla, niin kyllä mä itse olen ajatellut, että kaikki ne reissut sinne kiinalaisiin tehtäisiin ja juttelut kiinalaisten kanssa, jossa tämä Mikon mainitsema kunnianhimo käy ihan äärimmäisen selväksi,
niin ehkä meidän olisi pitänyt ekonomistien niin kuin alun alkaen kiinnittää siihen paljon enemmän huomioon, koska mistä se kasvu syntyy loppujen lopuksi, niin eihän se ole sitä, että ylhäältä joku ammentaa sulle tietyn velkasuhteen tai katsoo niitä makrotalouden lukkoja, vaan sehän perustuu siihen, että me jokainen tehdään joka päivä asiat tehokkaammin. Ja jos jossain se drive on tehdä ne asiakkaat tehokkaammin, niin se on Kiina. Ja varmasti osittain tämä nykyinen myllerys ja kauppasotakin on joutunut niin kuin ylikierroksillekin ehkä jossain määrin sen vuoksi, että pitkä esimerkiksi amerikkalaiset ekonomistit piiloutuneiden tilastojen alle ja oli likimain varmoja siitä, että Kiinaan jonkunnäköinen pankkikriisi tai kiinteistökuplan puhkeaminen tulee, joka pysäyttää sen nousun ja sitten se kilpailu on tiessä. Nyt kun on havahduttu siihen, että ehkä näin ei käykään ja keskitytty enemmän ruohonjuuritason tekemisen driveen, niin sitten se lopputulos on hyvin erilainen. Mikko on ihan oikea Kiina-asiantuntija, varmasti Tuuli myöskin, että jos joutuu valitsemaan mun mielipiteen ja Mikon mielipiteen välillä, niin suosittelen valitsemaan Mikon mielipiteen. Näistä kommenteista, mitä esit näihin kolmeen teemaan, niin olisin näissä ihan samaa mieltä. Tämä kärsivällisyys, niin tavallaan se, että toteaa, että nyt ollaan niin paljon jäljessä, että meillä menee 20 vuotta ottaa joku gäppi kiinni. Ja sitten on kärsimätön sinne, että lähdetään heti tekemään asioita. Ei tavallaan lannistuta siitä, että ollaan niin paljon jäljessä, vaan lähdetään toimenpiteisiin läpi koko yhteiskunnan. Niin se on sitä kärsimättömyyttä, mutta kärsivällisyyttä on se, että lähdetään 20 vuoden projektiin. Länsimaissahan tämmöisiä 20 vuoden projekteja ei nykyään enää oikeastaan pystytä tekemään. Seuraava hallitus on ideologisesti erilainen ja lopettaa ne hankkeet. Ja myöskin elinkeinoelämän piirissä on vähän sama, että mä olen esimerkiksi näistä valtion yritystuista, joista osa on ikään kuin hyvin vanhentuneita, niin moneen kertaan ollut ideomassa, miten me päästäisiin niissä eteenpäin. Ja mun oma ehdotukseni aina ollut se, että jos me yritetään mitä tahansa nopeata muutosta, niin aina joku vastustaa sitä. Ei välttämättä kun Suomen etua ajaen, vaan omaa lyhytaikaista etuaan puolustaen. Miksi me voidaan tehdä sillä tavoin, että lähdetään jo elinkeinoelämän piiristä miettimään, että 2030, minkälaiset pitäisi olla yritystuet? Sillä tavalla, että ne palvelisi Suomen etua. Ja siinä voidaan tarjota näille menettäville teollisuuden aloille ikään kuin siirtymäaika, joka on riittävän pitkä sopeutua. Ja tämäkin on todella vaikeaa, jopa niin kuin yrityselämässä. Että CE on keskimääräinen toimessaolokausi on 4,2 vuotta, sama kuin hallituskausi. Mutta Kiinassa ajattelu on ihan erilaista. Ja sitä mä tarkoitin tällä kärsivällisyydellä. Mutta se kärsimättömyys, joka liittyy siihen yrittäjämäisyyteen tai yrittäjämäiseen toimintaan, niin se on mielestäni äärimmäisen tärkeä ominaisuus, josta me voitaisiin kyllä oppia täällä paljon. Vielä tarkennan, että kun puhuit tuosta tästä haluttomuudesta muutoksiin tai hitaudesta, niiden vastustuksesta, niiden edessä, niin puhuitko nimenomaan Suomesta? Joo. Vielä tähän kiinalaiseen pitkään ajatteluun vuonna 2000, oliko se 15 vai 16, kumpiko se oli, kun Kiina käynnisti 13 viisivuotissuunnitelman, niin haluaisin kysyä Mikko ehkä ensin sinulta, ja jos Tuuli ja Risto haluatte kommentoida, niin ymmärrämmekö me lännessä näitä Kiinan viisivuotissuunnitelmia ja mitä mahdollisesti tämä tuleva viisivuotiskausi pitää sisällään? No, musta itse asiassa tässä Risto-artikkelissa on hyviä huomioita siitä, että siis tavallaan yhtäältä Kiinan tulevaakin viisivuotissuunnitelmaa meidän täytyy lukea se, meidän täytyy tutustua siihen ja näin poispäin. Siinä on myös tulossa tiettyjä uusia elementtejä, näin on kerrottu. Ja Kiina muun muassa viime viikolla ilmoitti YK-yleiskokouksessa, että asettaa 2060 hiilineutraalisuustavoitteen ja niin poispäin. Ehkä me saadaan jotain lisävalostusta, mutta sitten samaan aikaan siellä on aika paljon niissä suunnitelmissa on niinku tavoitteita, ja siellä on siis tämmöisiä pitkään näihin päiviin asti Kiinalla niinku BKT-kasvutavoite, joita meillä ei ole. Ja siellä on hyvin paljon tämmöisiä numerisia tavoitteita, mutta sitten niinku, jos ajattelee, että niitä keinoja, millä he aikoo päästä näihin tavoitteisiinsa, niin se on ohuempaa niissä suunnitelmissa. Ja sit todellakin, niin kuin Ristakin artikkelissaan viittaa, niin vaikka meillä on ehkä, niin kuin, ja tämä on ehkä sit vielä mun tulkinta, että meillä on länsimaissa sellaista ajattelua nyt, että
että kommunistinen puolue ohjaa niin kuin sitä taloutta ja kaikki tavallaan, mitä siellä tapahtuu, niin viime kädessä on puolueen käsissä. Niin, tämä on aika yllättävää, että tämä on mennyt meillä niin hyvin läpi täällä lännessä, jopa Suomessakin ajattelu, niin eihän se toimi niin oikeasti. Et ihan siis keskus- ja paikallishallintotasolla niin on eroavaisuuksia. Totta kai paikallistasolla maakunnissa, suurissa kaupungeissa luetaan tarkkaan, niin on pakko lukea tarkkaan Pekingin suunnitelmat, mutta siellä on omia alueellisia strategioita. No sitten samaan aikaan sulla on koko tämä niin kuin myös yksityinen yrityskenttä, jopa valtioyhtiössä on omia strategioita. Osittain nämä limittyy toisiinsa, osittain ne menee eri suuntiin. Eli pelkästään lukemalla sitä 5-vuotissuunnitelmaa, niin me ei ymmärrä tästä kokonaisuutta, mutta se on niin kuin, pakko tehdä. Ja niin, joo, kyllä. Mä voin jatkaa tähän lyhyesti niin, että kun juttelee vaikka suomalaisten tai pohjoismaisten yritysten kanssa, jotka Kiinassa toimii, niin kyllä se asenne on muuttunut näihin 5-vuotissuunnitelmiin. 2000-luvulla niille naureskeltiin kyllä aika avoimesti ja silloin varmasti annettiin enemmän myös Pekingin taholta niin kuin kaikkien kukkien kukkia. Shanghais oli oma jengi, joka veti vähän eri suuntaan ja paikallishallinnolla oli enemmän vapauksia. Mutta kyllä mä näen siellä aika ison muutoksen ja keskittymän kohti Pekingiä ja myös yritykset näkee sen ja näitä kaiken maailman suunnitelmia, oli ne 5-vuotisella ja lyhyemmän ajan suunnitelmia, Silkkitie-suunnitelmaa, Made in China 2025, kyllä kaikki ne ymmärtää nyt lukea, että kyllä yrityksetkin on sillä lailla hereillä, mutta tämä painopiste on niin kuin mun työn kannalta muuttunut. Sillä lailla, että jos mä haluaisin 2000-luvulla tietää, että mitä Kiinan talouteen kuuluu, odotetaanko me sieltä niin kuin vahvaa kasvua ensi vuonna vai hitaampaa kasvua. Mä menin ehkä Shanghaihin ja Kantoniin. Ne oli ne bisneskeskukset, siellä oli nämä toiminnot. Suomalaisilla yrityksillä oli tietenkin myös paljon meininkiä esimerkiksi ja Kantonin alueella. Nyt jos mä mietin ekonomistina ja mä haluan tietää, mitä Kiinaan kuuluu, mun on mentävä Pekingiin. Ekonomisteista aika moni on siirtynyt sinne, jos ei ole siirtynyt maan rajojen ulkopuolelle. Ja se 2008-2009 investointipaketin valtava koko siirsi sitä painopistettä niin paljon sinne valtionpankkien suuntaan, sinne suunnittelukomitean suuntaan. Et kyllä mä näen, vaikka mä olen samaa mieltä ehdottomasti kuin Mikko, että siellä on valtava yksityinen sektori, niin valtava maa, että eihän sitä kukaan pysty yksin pitämään näpeissä, niin kyllä se siirtymä on tällä hetkellä kohti Pekingiä ja on ollut jo viimeisen 10 vuotta. Että aikaisemmin oikeastaan niin moni reissu me jätinkin Pekingin kokonaan väliin, koska se tuntui kerta kaikkiaan tylsälle vanhanaikaiselle ja siellä ei kukaan tiennyt, miten asiat oikeasti on. Nyt se tilanne on päinvastainen. Tämä oli itse yksi niistä teemoista, mitä mä tietysti halusin nostaa esille, koska suurin osahan meistä ei oikeasti tunne Kiinaa. Ja meillä on nimenomaan se harhakuvitelma, että Kiina on täysin keskusjohtoinen maa, että siellä puolue päättää kaikesta. Mutta niin kuin tässä tuli jo esille, niin puolue on toki vähän niin kuin kaiken taustalla tai monen asian taustalla, mutta se ei ole ihan sama asia kuin valtiojohto kuitenkaan. Toki huipultaan se on sama asia. Sitten on tämä yrityssektori, paikallinen taso, ja niillä kaikilla on vähän omia intressejään. Ja kun istuu vaikka jonkun suuren Kiinan valtionyhtiön hallituksen puheenjohtajan kanssa juomassa maitaota, niin hän antaa kyllä oikein korville Kiinan ylintä johtoa. Et heillä on kyllä vahvoja mielipiteitä, niitä ei vaan ole soveliasta julkisuuteen kertoa. Ja kaikki ei suinkaan ole samaa mieltä kaikista asioista. Ja kaikki ei marssi samassa tahdissa. Ja tämä on yksi semmoinen ikään kuin pinta, jonka läpi on vähän vaikea päästä, jolle ei oikeasti opi tuntemaan niitä ihmisiä ja näe heitä erilaisissa tilanteissa. Esimerkiksi se, kun istuu illallisilla, jossa on Kiinan valtion ylijohto paikalla, ja sitten siellä on nämä paikalliset miljardöörit, yrittäjät, IT-yrittäjät. On hyvin mielenkiintoista seurata sitä dynamiikkaa heidän välillään, vaikkapa kun joku näistä miljardööreistä tulee myöhässä siihen illalliselle. Miten hän käyttäytyy ja keneltä hän menee pyytämään anteeksi ja miten hän pyytää anteeksi? No mä en vitsi puhua. No selvästi näkee, että hän on tehnyt virheen. No totta kai länsimaissakin, jos sä myöhästyt illallisilta, niin se on noloa. Ja aina pitää isännille pahoitella, mutta siinä on semmoinen tietty sävyero Kiinassa. Se on niin kuin mielenkiintoista seurata. Nyt sä jätät tämän meidän ihan itsemme pääteltäväksi, että keneltä pyydetään anteeksi. Mutta nyt mä haluaisin ottaa mukaan yhden yleisökysymyksen ja kaivankin läppärin lähemmäksi.
Kysyn nyt Antti Suvanto. Kiina on asettanut itselleen kunnianhimoiset ilmastotavoitteet. Tuleeko Kiinasta cleantechin ja ympäristöteknologian supervalta? Lisääkö se muiden maiden riippuvuutta Kiinasta? Erittäin hyvä kysymys, etenkin tämän hiilineutraalisuustavoitteen alla, mutta aika vaikea vastata. Kuka ottaisi haasteen vastaan? Vastataan vaikka kaikki siihen tässä vuorotellen. Vaan totean, että olen aina ollut sitä mieltä, että on tosi hienoa, että Kiinan valtiojohto istuu Pekingissä, jossa ne istuu siellä savusumun keskellä. Että heillä on, se haaste on hyvin konkreettinen ja he kokee sen joka päivä. Ja se varmasti tai toivottavasti kannustaa heitä aidosti toimimaan tämän asian korjaamiseksi muutenkin kuin riputtelemalla muutaman kerran vuodessa tai hopea johdannaisia pilviin Pekingin yläpuolella. Joo, kyllä mäkin itse asiassa tämän viime viikon uutisen otin aika optimistisesti vastaan. Ja mä ajattelen näin, että Kiinassa kyllä tunnetaan muutakin maailmaa aika hyvin, ja siellä on nyt varmasti havaittu tämä nouseva trendi, joka meillä on ilmastoasioissa. Ja Kiina näkee siinä myös tietyn näköisen markkinaraon. Kiina haluaa olla ekana. Nämä sähköautot tietenkin on jo yksi esimerkki siinä, miten Kiina onnistuu ottamaan haltuun uutta teknologiaa nousemaan ihan dominoivaan asemaan monella tapaa. Ja nyt varmasti nähdään, että yksi tulevaisuuden trendi monen muun ohella on väistämättä ilmastonmuutoksen torjuminen. Ja Kiina haluaa olla siinä ykkösenä ja tietää, että siinäkin kannattaa olla kaikin tavoin johtaja. Mutta samaa mieltä kuin Risto siitä, että jos kiinalaisten kanssa juttelee kaupungissa länsirannikon, itärannikon kaupungeissa juttelee, niin totta kai ihmisten elintaso on jo länsimaiden tasolla, niin on varaa ajatella ilmasto- ja ympäristöasioita. On ihan eri asia mennä sinne sisämaahan ja ihmetellä, että onpas tuo joki likainen tai onpas täällä savusumu, ei se ketään vieläkään kiinnosta. Mutta ympäristöasiathan on länsimaissakin kulkenut käsi kädessä elintason nousun kanssa. Sitten kun niihin on varaa kiinnittää huomiota, niin niihin aletaan kiinnittää huomiota. Ja mun mielestä tässä on ollut havaittavissa myös se, että Kiinan johto on viimeiset 5-6-7 vuotta hamannut sen, että kun halutaan pysyä vallassa, niin jotta nämä vauraammat kiinalaiset, jotka on ehkä monella tapaa vähän kommunistisen puolueen näkökulmasta osittain epäilyttäviä, niin tämä ympäristöasiat on pakko hoitaa, jotta sieltä ei sitä kritiikkiä niin kuin turhan päiten nouse. Et kyllä Kiinalla on tässä oma intressi, joka on ehkä vähän läheisempi, suhtautuu siihen ilman, mitä minä hengitän, siihen veteen minä juon, tyyppinen, mutta sitten varmasti myös tämä maailmanmarkkinoiden valloitus on tässä iso motiivi. Että kyllä mä ajattelen näin, että Kiinassa tulee ilman muuta ilmastoteknologian ja ympäristöteknologian supervalta niilläkin aloilla, jossa se ei vielä sitä ole, koska monellahan se jo on. Kiitos. Ja ehkä jos pikkasen linkkaa tätä vielä tuohon aiempaan keskusteluun näistä suunnitelmista, niin muistelee itse 2001 Pekingin suurlähetystössä ja seuraavina vuosina siellä ajattelee näitä niin kuin Kiinan hallituksen raportteja ja myös 5-vuotissuunnitelmia. Kyllähän siellä jo 2000-luvun ensimmäisinä vuosina oli tämä ympäristöongelma, että tämmöistä niin kuin havaittu. Ei niin, että ne ei olisi ollut tiedossa. Mutta että ne jätettiin sinne odottamaan jotain tulevaa aikaa. Sitten oikeastaan myös esimerkki tämmöistä niin kuin mun mielestä, jos jotain bottom-up-tyyppistä prosessia niin kuin lähtee, niin mun mielestä tässä on niin kuin tietyssä määrin toteutunut se, että vasta siinä vaiheessa tuosta 2010, 11, 12, kun varsinkin ilmanlaatu ja varsinkin Pekingin ilmanlaatu tai pohjoisen Kiinan ilmanlaatu oli niin kuin siinä pisteessä, että ei siellä oikein niin kuin kukaan enää voi olla tai sitä kysymystä ei voi niin kuin ohittaa, niin sitten se nousi niin kuin agendalla. Ja tietysti tämä on poliittisesti niin kuin kuvattu, että suuressa viisaudessaan niin puolue ja hallitus on niin kuin tullut tähän johtopäätökseen, että nyt pitää panostaa näihin asioihin, mutta todellisuudessa niin oikeasti niin se oli mun mielestä esimerkki siitä, että alhaalta ylös. No sitten tähän niin kuin viime vuoteen, tähän ennustamiseen, niin saapa nähdä, että mitä tässä tapahtuu. Siihen vaikuttaa niin moni tekijä Kiinan sisällä ja ulkona ja näin poispäin, mutta siis tietenkin tässä viime viikkoisessa oli myös ihan tämmöistä kansainvälispoliittisesta niin kuin pelaamisesta sillä tavalla kysymys, koska oli niin ilmiselvää, että mitä niin kuin Yhdysvallat mahdollisesti YK tai Trump puheessaan puhuu, niin Kiinan oli aika helppo tulla tämmöisellä niin kuin eteenpäin, ei peräpeiliin katsovalla, vaan eteenpäin katsovalla aiheella. Ja
ja todeta, että me ollaan tässä itse asiassa suunnannäyttäjä, ja tota niin, niin se varmaan niin kuin pistää sekä niin kuin Kiinan sisällä, mutta kansainvälisesti investointeja liikkeelle, ja, että tässä pitkässä juoksussa. Vielä kommentoida. Tämä Kiinan valtava koko ja talouden valtava koko, niin sekin on vähän vaikea joskus hahmottaa. Ja jos Kiina päättää jossakin asiassa investoida ja edetä nopeasti ja se koko yrityssektori houkutellaan siihen mukaan, niin voi hyvin olla, että jollakin alalla yli puolet koko maailman investoinneista siihen alueeseen tapahtuu Kiinassa jonkun vuoden aikana. Ja näin esimerkiksi 4G-tukiasemien osalta on ollut, ja melkein 5G-tukiasemienkin osalta viime vuonna. Mutta se 5G on vielä ymmärrettävä, että se on niin alkuvaiheessa, maat lähtee eri vaiheessa liikkeelle, mutta se, että siinä vaiheessa, kun tämmöinen teknologia on hyvin matuuria, niin yhtäkkiä Kiinassa investoidaan enemmän kuin koko muussa maailmassa yhteensä. Mikä tarkoittaa sitä, että ne volyymit, joita siellä liikkuu, on niin suuria, että ne paikalliset valmistajat, jotka ottaa valtaosan niistä volyymeista, saa valtavat suuruuden ekonomiat hyödykseen. Ja nyt samalla tavoin jossakin aurinkopaneeleissa, erilaisissa muussa ympäristöteknologiassa, jos he päättävät levittää jotain teknologiaa nopeasti, niin voi olla, että siinä samalla syntyy maailmantasolla aivan ylivoimaisia teollisia toimijoita. Ja tämä on heillä oleva mahdollisuus, jos ei ole tavallaan, ei me voida protestoida sitä vastaan. Ei siinä ole mitään väärää. Ja he voivat sitä hyödyntää. Palataan vielä hetkiseksi tilanteeseen tämän vuoden alussa, jolloin aika iso osa suomalaisista ei vielä tiennyt, mikä on COVID-19-virus. Ja nyt kun pandemia, joka mahdollisesti ehkä lähti liikkeelle Kiinan Wuhanista, Kiina otti ensimmäisenä sen iskut vastaan, mutta on näyttänyt siltä, että on myös toipumassa ensimmäisten talouksien joukossa. Millainen Kiina nousee tämän koronapandemian jälkeen ja miten tämä jättimaa mahdollisesti hyödyntää näitä tästä tulevia aukeamia, repeämiä? Tuuli, ole hyvä. Mulle ensimmäisen tämä mikki, ettei silloin kun on vaikea kysymys. Ehkä kahdenlaisia huomioita. Ei tämä, missään nimessä tämä COVID-19 ei ole ollut helppo juttu Kiinalle. Kaikki indikaattorit kertoo siitä, että työmarkkina oli iso ongelma ja työttömyys on ehkä ykkösasia ympäristön ongelmien kanssa, joita Peking pelkää aivan kuollakseen. Eli ei tämä ole mikään helppo juttu Kiinalle. Mutta sitten se toinen puoli tätä kolikkoa on tietenkin se, että Kiina kaikkien niin kuin yllätykseksi on onnistunut nousemaan tämän kriisin suureksi voittajaksi tässä vaiheessa. En mä sano sinä, etteikö me oltaisi, että kun olisin epäillyt, etteikö saa tautiin haltuun, mutta kyllä mun täytyy myöntää, että emme nyt maaliskuussa ajatellut, miten Kiinan vienti lähtee nousuun, kun me kaikki perustetaan kotikonttorimme ja ostetaan kaikki mahdolliset elektroniset härpäkkeet ja urheiluvälineet. Mun norjalaiset kollegathan on kaikki investoinut uusiin telttoihin ja systeemiin, kaikkihan niissä lukee, että made in China. Että en mä olisi, niin kuin sen on tullut suurena yllätyksenä, että kun maailmanlaajuisesti kysyntä on notkahtanut aivan valtaisasti. Länsimaissa ehkä keskimäärin PKT 50% alle viime vuoden tason, niin Kiina onnistuu siinä markkinarajassa niin kuin tekemään tuollaisen niin kuin vientituloksen, niin olihan se yllätys, ei sitä ymmärtänyt näitä trendejä ihmisen käyttäytymistä ollenkaan. Mutta sitten nämä pidemmän aikavälin vaikutukset, niin Kiina on käyttänyt tämän paikan hyödyksi. Mulla on sellaisia tietoja näistä 5G-tukiasemista, että Kiinalla olisi tämän vuoden lopussa 600 000, joidenkin arvioiden mukaan 800 000 tukiasemaa. Se on ehkä 10 kertaa niin paljon kuin muualla maailmassa on. 70% 5G-käyttäjistä ehkä tämän vuoden lopussa on kiinalaisia ja niin edelleen. Se luo aivan valtavan kasvupohjan nyt sitten, kun me ajatellaan, Risto tuntee tämän paljon paremmin kuin minä, että hän aloittaa tässä puhukin, mutta että mitä kaikkea teknologiaa se 5G päälle tullaan lyömään, niin sehän on meidän puoli elämää, jos 5G-kuruja niin kuin kuuntelee. Niin minkä suhteellisen edun kiinalaiset yritykset nyt saa, kun heillä on kohta 10, kohta 100 miljoonia 5G-markkina ja me muut vielä räpistellään alkuvaiheessa, niin onhan tämä niin kuin pelottavaa. Mutta Kiina on ennenkin osannut käyttää nämä vaikeat paikat hyödyksi. 2008-2009 valtava investointipaketti ei jääty tukemaan olemassa olevia rakenteita, vaan rakennettiin uutta. Silloin se oli lentokenttiä, satamia, energiaa. Nyt ne on rakennettu ja nyt piti keksiä jotain muuta. Ja nyt se suurin painopiste näyttää olevan 5G, joka on taatusti tulevaisuuden teknologia. Ehkä tässä yksi kysymys sitten onkin se, että onko nämä USA:n viime kuukausien kaupan rajoitteet Huaweille
ja muutamalle muulle kiinalaisille teknologiajätille, niin onko USA kerta kaikkiaan heittänyt jo hanskat tiskiin, että ei Kiinan kanssa tulla pärjäämään ilman näin rankkoja kaupan rajoitteita? Kyllä tässä on niinku tosi isot kysymykset. Joo, yksi mikä tässä kans miettii, että kumpi tässä on niin kuin merkittävämpi kehityskulku viimeisen vuoden kahden aikana, onko se tämä korona vai sitten nämä tietysti Yhdysvallat-Kiina-suurvaltasuhteiden niin kuin kärjistyminen ja niin poispäin, ja ne menee vähän niin kuin limittäin kanssa, mutta se, mikä itse tavallaan, että jos yrittää peilata, että mitä tässä elvytyksessä tai mistä näkökulmasta se katsotaan, mitä EU on niin kuin tekemässä tai mistä EU puhuu ja mistä Kiina on puhunut, niin itse asiassa viime viikkoon asti, kun EU puhuu niin kuin kaksoissiirtymästä, eli vihreästä ja digitaalisesta siirtymästä, niin Kiina tavallaan on puhunut vaan niin kuin siitä digitaalisesta, että heillä on tämä uusi infrastruktuuriniminen niin kuin ohjelma, ja jos sitä niin kuin katsoo, että mitä se pitää sisällään, niin siellä on justiin 5G:tä ja siellä on datakeskuksia ja et cetera, on siellä muutakin, mutta hyvin paljon niin kuin, se on niin kuin digitalisaatiota, jos sitä yrittää vetää yhteen, mutta sitten sitä vihreät ei ole niin kuin kuulunut, nyt sekin tuli, että nyt se tuli niin kuin viime viikolla, että niillä on niin kuin aika lailla samat jutut, että on tämä vihreä ja sitten digitaalinen siirtymä kanssa vähän eri tavalla. Niin jotenkin tuntuu siltä, että Kiina on paljon parempi ikään kuin hyökkäämään kuin me länsimaat. Ja tässä käytän termiä hyökkäys ikään kuin positiivisessa merkityksessä. Et kun tulee tällainen kriisi, niin he miettivät, että miten me käännämme tämän eduksemme. Ja he ovat valmiit pistämään merkittävästi paukkuja sit siihen, että hyödynnetään tämä tilaisuus. Kun sitten taas ajatellaan vaikka EU-elvytyspakettia, siitä puhuttiin alun perin, että se menisi niin kuin aivan valtaosin digitalisaatioon ja vihreään teknologiaan. Ja mitä pidemmälle se prosessi etenee, niin sitä vähemmän näytti siltä, että se menee digitaalisuuteen ja vihreään teknologiaan. Ja sitä enemmän siitä menee maatalouteen tai muille vanhoille sektoreille. Eli me ollaan defensiivisiä. Ja miten Suomen hallitus, jota on kehuttu siitä, miten koronaan on reagoitu, mutta mehän ollaan oltu lähes täysin reaktiivisia. Ja koko ajan he seuraavat, mitä tapahtuu, ja sitten he alkaa miettiä, että mitäs nyt voitaisiin tehdä, kun reagoidaan tuohon. Mutta ei olla ikään kuin hypätty siihen seuraavaan vaiheeseen jo valmiiksi ja mietitty, entäs jos tapahtuu noin kuukauden kuluttua, niin mitä me sitten tekisimme? Me laitetaan prosessi nyt käyntiin, että meillä on läänit valmiina. Tai kesällä, kun täällä ei ollut koronaa juuri lainkaan, niin valmistauduttiin syksyyn. Varmistuttiinko, että lentokentät toimii? Varmistuttiinko, että satamat toimii? Varmistuttiinko, että testauskapasiteetti riittää? Ei. Ei tehty oikein mitään, koska ei tarvinnut reagoida. Silloin ei ollut ikään kuin niitä ärsykkeitä. Ja tämä on semmoinen asia, missä meidän pitäisi todella oppia siitä, mitä Kiina on esimerkillä näyttänyt. On vielä kuitenkin ehkä pakko pysähtyä 5G:hen, joka on paitsi merkityksellinen asia, mutta ehkä erittäin erikoisen merkityksellinen meille suomalaisille, koska tietysti globaaleista pelureista yksi on suomalainen Nokia, jonka hallituksessa Risto oli pitkään hallituksen puheenjohtajanakin. Millaiseen asemaan eurooppalaiset teknologiayhtiöt mielestäsi jäävät tässä Yhdysvaltain ja Kiinan välisessä kauppasodan melskeissä? No, suurin ongelma on se, että meillä ei juuri ole eurooppalaisia teknologiayhtiöitä. Ja se on tämä Euroopan yksi suuri haaste, koska teknologian kautta kuitenkin luodaan jatkossakin yhä suurempi osa ikään kuin lisäarvosta. Sekä välittömästi näiden teknologiayhtiöiden kautta, että sitten välillisesti kaiken muun taloudellisen toimeliaisuuden kautta, joka edellyttää ja hyödyntää vahvasti teknologiaa. Sitten ne eurooppalaiset teknologiayhtiöt, joita meillä on, niin toki eivät ole tässä kuskin paikalla, tässä geopoliittisessa pelissä. Eivätkä kovin helposti pysty vaikuttamaan esimerkiksi Yhdysvaltojen poliittisiin linjauksiin, saatikka sitten Kiinan poliittisiin linjauksiin. Että kyllähän isolla suurilla eurooppalaisilla teollisuusyrityksillä on lobbarit Washingtonissa ja on ihmisiä, government relations ihmisiä Pekingissä, mutta ei meillä ole vaikutusvaltaa juurikaan. Että kyllä me ollaan väliinputoajan asemassa. Ja edelleenkin vaikkapa tämän elvytyspaketin rahoja
voisimme käyttää huomattavasti tehokkaammin Euroopan edun mukaisesti tämän gapin kuromiseen sen sijaan, että me puolustetaan jotakin vanhoja asemia. Haluatteko kommentoida? Mä haluaisin oikeastaan kysyä Mikolta tässä seuraavaksi, että miten, mitä EU pitäisi tehdä, missä on meidän vahvuudet suhteessa Kiinaan ja suhteessa tähän Kiinaan ja Yhdysvaltoihin yhä kovenevaan sapeliiden kallisteluun ja sanktioihin, kauppasotaan, kaikkiin sen myöskeisiin. Kiitos tästä helposta kysymyksestä. No se ehkä voisi lähestyä siitä, että mitä EU yrittää tehdä tällä hetkellä tai tekeekin. Ja Risto viittaa artikkelissaan kauppapolitiikan kehittämiseen, sen niin kuin ehkä aktiivisempaan tai isompaan käyttöön, mutta siinä ei ole kysymys, EU:ssa ei mietitä tätä, ja tämä ei tietysti myöskään Kiina-spesifinen, vaan laajempi tämmöinen EU:n kilpailukykyasia kysymys, niin myös kilpailupolitiikkaa, myös teollisuuspolitiikkaa ja tämän tyyppisiä asioita. Se on aika laaja kokonaisuus, mitä ollaan tekemässä, ja myös mikä nousi tässä artikkelissa esille, niin on tämä symmetrinen tai epäsymmetrinen suhde, mikä meillä on nyt sitten muun muassa EU:n ja Kiinan, eurooppalaisten ja kiinalaisten yritysten välillä. Ja siinä voisi, jos siihen vähän sitä ponderoi syvällisemmin, niin siinä on niin kuin muutamia tekijöitä, jotka siihen sitten niin kuin vaikuttaa. Et yksi on tietysti se, että Kiinassa niin valitettavasti puolue on niin kuin lain yläpuolella, ja Kiina ei ole oikeusvaltio. Ja tämä tietysti niin kuin vaikuttaa myös siihen, miten niin kuin kiinalaiset yritykset ja ihan jo sitten jopa niin toimii. Että tavallaan he kantaa sen niin kuin taakan myös mukanaan sitten tämmöisissä, niin kuin voi sanoa, kansainvälisissä sopimusjärjestelyissä ja liiketoiminnassa on paljon kysymys sopimuksista. Niin tämä on yksi aspekti. Toinen aspekti sitten, ja tämä tulee tässä EU-Kiina hyvin vahvasti, on sitten tämä, mä kuvaisin sitä ja on kuvattu tämmöisen niin kuin Kiinan tiettynä uhrimentaliteettina. Eli jos puhutaan niin kuin maailmankaupasta ja maailmankauppajärjestö, joka luo puitteet kuitenkin paljon monien yritysten toiminnalla globaalisti, niin siinä Kiina on tämmöinen vähän, että kun puhutaan oikeuksista, niin Kiina on niin kuin, haluaa olla siellä teollisuusmaakastissa, mutta sitten kun puhutaan vastuista, niin sitten he onkin niin kuin kehitysmaa ja haluaa pitää erityiskohtelusta ja tämän tyyppisistä asioista sitten niin kuin kiinni, jotka niin kuin alentaa sitä rimaa, joka heillä niin kuin kiinalaisia yrityksiä pitäisi olla. Ja sitten kolmas elementti, mikä tässä on myös, ja tämä on ehkä se, no en mä tiedä mikä, kaikki nämä on hankalia, mutta on sitten tässä viime vuosina, jos tämmöistä ajankohtaista keskustelua miettii, on sitten se, että nyt tässä viime vuosien tämän nykyhallinnon aikana, niin selvästikin entistä vahvemmin Kiina on virallisesti niin kuin tehnyt sen analyysin, että tämmöinen länsimainen niin kuin markkinatalousmalli, varsinkaan amerikkalainen tyyppinen, ei sovi Kiinaa. Eli he aikoo pitää kiinni tämmöisestä niin kuin kaksiteräisestä, Tuulikin on siitä paljon puhunut, niin tämmöistä sekatalous- tai valtiokapitalistista mallista. Ja sehän ei niin kuin meille sovi, kun nämä sopimukset pohjautuu niin kuin markkinatalousmalliin. Niin siellä on se niin kuin fundamentaalinen ongelma. Ja tähän EU yrittää pureutua siis eri tavoin. Nyt esimerkiksi meillä on investointisopimusneuvottelut Kiinan kanssa käynnissä EUlla. Niin siellä on valtion tuet, miten niitä voitaisiin rajoittaa. Kiinalaisia yrityksiä ei rajoita valtion tuissa OECD-säännökset sillä tavalla kuin esimerkiksi eurooppalaisia ja suomalaisia yrityksiä. Siellä on tämmöinenkin asia esimerkiksi vientiluotot. Siinä sama me ollaan niin kuin tämmöisessä OECD-kastissa, jossa on tietyt niin kuin rajoitteet, että miten vientiluotto on, millä ehdolla sitä määrätään. No nyt me ollaan, niin kuin ollaan kolmansilla markkinoilla, kiinalaiset, suomalaiset, eurooppalaiset yritykset pelaa eri säännöillä. Eli se on aika laaja spektri. Puhutaan myös yritysostoista, siihenkin sitäkin EU yrittää taklata. Mutta yksi, mikä tässä on niin kuin se hankala kysymys, on se, että kuinka paljon meidän niin kuin täytyy alkaa käyttäytyä samalla tavalla kuin Kiina, jotta me voidaan niin kuin taklata näitä ongelmia. Et missä tulee niin kuin se raja, että me tavallaan aletaan jo niin kuin rajusti muuttamaan niitä omia perusperiaatteita, jotta me voidaan tähän Kiinan ongelmaan. Ja se balanssin niin kuin etsiminen on kesken. Siinä, että me lähdettäisiin toimimaan kuten Kiina, meidän suuri haaste on se, että kun meillä ei ole EU-tason teollisuuspolitiikkaa,
EU kyllä ajaa tätä kauppapolitiikkaa eteenpäin ja toivottavasti menestyksellisesti Kiinan suhteen investointikysymyksissä, yritysostot ja muut vastaavat, mitä mainitsit. Mutta meillä on kansallinen teollisuuspolitiikka. Ja Kiina vaan on vähän niin kuin Eurooppa-stereoideilla varustettuna ja heillä on yksi teollisuuspolitiikka, jota he vielä toteuttaa tarvittaessa hyvin määrätietoisesti. Ja tästä syystä me ei ole ikään kuin tasaveroissa asemassa heidän suhteensa. Et me ei voida esimerkiksi vientiluottokysymyksiä tai muita vastaavia lähteä rakentamaan, koska ei EU-maat tunnu millään pääsevän yhteisymmärryksen siitä, että olisi joku yksi yhteinen EU-tason vientiluottolaitos. Koska ranskalaiset pelkää, että saksalaiset saisi liian suuren osan niistä rahoista. Ja italialaiset pelkää, että ranskalaiset veisi kaiken ja niin poispäin. Jos mä ihan lyhyesti kommentoin, niin on samaa mieltä siitä, että kyllä meidän pitäisi tämä kotipesä hoitaa kuntoon, jotta me ollaan myös niin kuin sellainen tarpeeksi haluttava partneri Kiinalle tehdä bisnestä. Ne on kyllä kiinnostavia silloin, tai kiinnostuneita, jos sulla on joku huipputuote ja muuta vastaavaa, mutta kilpailukyvyn pitää olla äärimmäisen kova. Ja ihan samaa mieltä kuin tässä on aikaisemmin puhetta, että nämä EU-elvytysrahat pitää suunnata sinne tulevaisuuden kasvuun pienellä riskilläkin, niin ottaa homma haltuun ja tehdä itsestämme sellainen kilpailukykyinen ja haluttava bisnespartneri. Samoin mä oon sitten samaa mieltä siitä, että me ollaan oltu liian naiveja Kiinan suhteen. Meidän täytyy näyttää se kaapin paikka. Jos pelisäännöt on epäreilut, niin ei meidän on pakko niinku seistä omien arvojemme takana ja silloin sanoa Kiinalle, että me ei lähetä tuohon mukaan. Et se, että jos mä sanoin aikaisemmin, että mä on vähän niin kuin uskomassakin sitä viime viikon Kiinan ilmastotavoitetta, niin mä uskon sen tosiaan osittain sen takia, että mä ajattelen, että Kiina ajattelee, että se on Kiinan oma etu. Se, että presidentti Xi puhuu Davosissa, onko jo 5 vuotta aikaa, että he on joku globalisaationairut. Mitä etu siinä oli Kiinalle? En mä ainakaan uskonut niitä puheita alun alkaenkaan. Se oli ihan, täytyy osata erottaa ne Kiinasta tulevat viestit, mihin ehkä voi uskoa, mihin ei ainakaan kannata uskoa, ja myös kertoa se Kiinalle mun mielestä nyt aiempaa selvemmin. Mä ottaisin tähän yhteyteen pari kysymystä täältä yleisöltä, jotka vähän liittyy tähän samaan teemaan. Ja ensimmäinen näistä koskee immateriaalioikeuksia. Miten näette Kiinan suhtautumisen immateriaalioikeuksiin tulevaisuudessa, varsinkin ulkomaisten yhtiöiden osalta? Ja sitten täällä oli toinen kysymys, jota mä koitan täältä kaivaa, joka koski sääntelyä. Siis sitä, että onko EU:n tiukempi sääntely oikeasti Kiinalle mahdollisuus? Immateriaalioikeuksista ihan lyhyesti. Siinä vaiheessa, kun kiinalaisilla yhtiöillä ei ollut vielä isoja IPR-salkkuja, niin siellähän annettiin villilännen sääntöjen toimia. Ja he pystyivät käytännössä ilman minkäänlaisia rangaistuksia rikkomaan länsimaisten yhtiöiden patenttioikeuksia esimerkiksi. Nyt tilanne on alkanut muuttua, koska monilla kiinalaisilla yhtiöillä on valtavan isot patenttisalkut. Ja he haluavat puolustaa omia patenttioikeuksiaan länsimaissa. Ja ovat siitä syystä alkaneet myöskin ottaa suhteellisen vakavasti kiinalaisten yhtiöiden patenttiloukkaukset. Toinen kysyi, immateriaalioikeudet oli yksi, ja toinen oli tämä EU:n tiukempi sääntely. Pystyykö tavallaan, onko se EU:lle mahdollisuus vai uhka? Kyllä se varmaan on jossain määrin mahdollisuus. Kyllä mä sympaan tätä kysymystä. Tämä on hyvin kiinnostava kysymys. Mutta just Risto puhui siitä, että meillä yhteisteollisuuspolitiikkaa, esimerkiksi nämä meidän mobiilimarkkinat on hyvin hajanaiset, toisin kuin Kiinassa sen yli miljardin ihmisen markkina jakaa 3 firmaa. Et kyllä Kiina osaa varmasti lyödä kiilaakin myös sitten EU-maihin ja ajaa sinne sääntelyyn kautta rantaa vähän sellaisia hokkuspokkustemppuja, jotka on Kiinan intressissä, mutta kyllä mä näen, että EU:n hajanaisuus ja sitä kautta tuleva sääntely, kun toisiin ei luoteta, niin Kiinalle se on mahdollisuus. Joo, no ehkä tässä tosiaan niin kuin vielä hieman jatkaakseni, mitä tuossa Risto mainitsi, niin tosiaankin niin siis kiinalaisilla yrityksillä on sitä omaa henkistä päämaa, sitä IP:tä, sitä siellä Kiinassa, mutta sitten entistä enemmän, että heillä on niinku tarve päästä esimerkiksi Eurooppaan tekemään asioita ja suojaa omaa niinku IP:tään Euroopassa. Ja on joitakin keissejä jo siitä, että siis kiinalaisten yritysten IP:tä on samalla tavalla loukattu Euroopassa kuin mitä vuosikymmeniä on tapahtunut länsimaisille muun muassa yrityksille Kiinassa. Et
todellakin tämä tilanne on tässä suhteessa muuttumassa, mutta tota niin, se kestää vielä jonkun aikaa. Taidetaan olla yhtä mieltä kaikki siitä, että Kiinan nousu teknologiseksi suurvallaksi on vääjäämätöntä. Yksi esimerkki tästä Kiinan kasvusta on nämä kiinalaisten yhtiöiden yritysostot sekä Euroopasta että Suomesta. Yksi suomalaisten yhtiöiden suurimmista yrityskaupoista, tai missä kiinalainen oli ostajatahojana, oli Amersportsin siirtyminen Antasportsin omistukseen. Myös piikikkovalmistaja Opmeticin omistaja löytyy Kiinasta, ja Mersujen rakentaja Valmet Auto, tai Mersujen koko ajan Valmet Automotiven omistaja luettelosta löytyy kiinalainen, muun muassa näin Teslalle litium-akkuja valmistava kiinalainen akkuvalmistaja CATL. Onko nämä yrityskaupat Suomelle uhka vai mahdollisuus, ja uskotteko, että näemme niitä lisää? Annapas tuulille ensiksi. Kyllä mä näen ilman muuta mahdollisuutena. Mehän tietenkin kauan oltiin Suomessa vähän jälkijunassa muihin maihin, että kiinalainen raha ei tuntunut löytävän tänne, ja Mikkokin on varmaan ollut houkuttelemassakin kiinalaista rahaa erinäköisissä hankkeissa. En mä nyt tiedä, onko se sen houkuttelemisen arvoisempaa kuin jonkun muun maalainen raha, mutta että onhan se päivän selvä, me tarvitaan Suomessa paljon investointeja ja hyvä juttu, jos niitä tulee vähän eri puolelta maailmaa. Mä en niin kauheasti ota kantaa siihen tosiaan, että onko se kiinalainen raha nyt sitten huono juttu tai hyvä juttu, mutta kyllä mä toisaalta ajattelen näin, että EU:ssa viime vuosina jonkun verran edistynyt skriinaus sen suhteen, eli tarkastellaan, että minkälainen ostaja siellä on sitten EU:n ulkopuolelta tulossa ostamaan jonkunnäköisiä kruununjalokiviä, niin kyllä sellaistakin lainsäädäntöä varmasti tarvitaan. Tässä on tapahtunut muutamia sellaisia teknologiaryöstöjä, mutta olen itse ehkä enemmän huolissani sellaisesta Kiinan valta-aseman noususta, esimerkiksi tietyissä EU-maissa näiden yritysostojen tai vaikkapa satamaostojen kautta, jotka sitten syö sitä EU:n yhtenäisyyttä, kun se Kiinan sananvalta kasvaa vähän liian suureksi. Toisaalta myös tämä skriinaus on mun mielestä erinomainen malli Kiinalle siitä, että kyllä me voidaan joissain osin kopioida se, mitä Kiina tekee meidän yritysostoille. Eihän Kiina voi investoida ilman, että se menee skriinaussopimuksen läpi. Niin kyllähän tämä niin kuin tässä puolistaa sitä toimikenttää, että skriinataan sitten molempiin suuntiin, jos kerran kumpikaan ei halua, tai ainakaan Kiina ei halua luopua omista skriinausjärjestelmistään. Joo, ehkä tässä on tämmöinen niin kuin diplomaattinen vastaus, että sekä mahdollisuuksia että haasteita, en tiedä onko uhkia, mutta ainakin haasteita varmasti on, ja niin kuin Tuuli viittasi, niin tämmöisiä erilaisia seurantajärjestelmiä on, ja Suomellahan on ollut siis vuodesta 2012 jo ennen kuin kiinalaiset investoinnit edes lähti käyntiin Suomeen, siis nehän lähti vasta 15 oikeastaan isossa mittakaavassa, ennen sitä ei ollut oikeastaan yhtään mitään. Niin meillä on ollut tänne kansallinen lainsäädäntö ja nyt EU:kin sitten on asetus tulossa voimaan ja niin poispäin. Mutta mä yritän myös sitä ehkä myös tarkastella sen lisäksi, että me tunnistetaan se, että Kiina on erilainen poliittis-taloudellinen toimija ja nämä, mitä me aiemmin tuossa käsiteltiin, ja on tämmöisiä esimerkiksi toimialoja, jos se alkoi dominoida niitä ja jopa niinku spesifisiä niinku markkinaosuus tämmöisiä ajatuksia. Niin sitten samalla, että okei, että hei, Kiina on niin kuin maailman toiseksi suurin talous. Eikö niin, että 12 800 miljardia euroa viime vuonna. Ja Suomi on mitä 240 taisi olla viime vuonna. Ja me ollaan vieläkin nyt, ainakin vielä asti, että me ollaan taidettu investoida enemmän Kiinaan kuin Kiina tänne. 12 800 miljardia. Ja siis Kiinan tähän niin kuin... Tämä voi ehkä nähdä niinkin, että tämän Kiinan niin kuin tähän avautumis- ja tähän politiikkaan, siis integroitumiseen globaalin talouteen, niin tämä on ehkä se yksi elementti, joka on puuttumaan. Se on niin kuin vielä matkalla. Että jos verrataan sitä, että mitkä on niin kuin yhdysvaltalaiset investoinnit Euroopassa, niin ne on ihan toisella tasolla. Että tavallaan voisi katsoa myös niin, että kiinalaiset investoinnit globaalisti, mutta Euroopassakin, nehän on itse asiassa pudonneet tässä viimeisen, niin kuin, viime vuosien aikana. 2016 ne oli reilu 30 miljardia euroa, viime vuonna ne oli reilu toista 10 miljardia. Ne on pudonnut sieltä 30-10. Niin nähdä se, että mitä tämä kertoo. Tämä, siis Kiinanhan kuuluu kehittyä niin, että sieltä tulee myös pääomia ulos. Ja siellä on niin kuin yritysasioita, että halutaan hajauttaa riskiä, tämän tyyppisiä asioita. Se on ihan luonnollista, että näin tapahtuu ja näin pitääkin tapahtua. Mutta tietysti niillä tietyllä
parametreilla, mitä et, ja ollaan tosiaan niin, että ne ehdot on samankaltaiset ja pelisäännöt, niin siltä pohjalta. Kiinallahan on lainsäädännössään velvoitteita paikallisille yrityksille tukea Kiinan viranomaisia, mikä teknologiayritysten tapauksessa saattaa tietoturvamielessä johtaa mielenkiintoisiin haasteisiin. Ja nyt jos ajatellaan, että kun tämä Technology Cold War tästä etenee ja Kiina joutuu osittain tästä syystä nopeasti kasvattamaan kyvykkyyttään tietyllä alueella, niin yksi tapa tehdä sitä on tietenkin yritysostoja. Ja Suomessakin on lukuisia yrityksiä, joilla on tiettyä sellaista teknologista osaamista, joka vaikkapa nyt puolijohdeteollisuuteen liittyen on arvokasta. Ja kiinalainen yritys ostaa suomalaisen yrityksen, ja sitten Kiinan laki edellyttää, että se kiinalainen yritys tukee Kiinan viranomaisia, niin tietenkin heidän näkökulmastaan sen suomalaisen yrityksenkin pitää sitten tukea Kiinan viranomaisten tarpeita. Ja tämä voi johtaa hyvin haastaviin tilanteisiin. Ja tämähän itse asiassa kuvaa sitä Euroopan väliinputojan asemaa, koska Yhdysvalloissa on myöskin vähän samantyyppistä lainsäädäntöä. Ei ihan yhtä laajaa, kiinalainen lainsäädäntöhän on usein vähän tämmöistä sumeaa. Sitä voidaan tarvittaessa tulkita. Ja Yhdysvaltain lainsäädäntö on sitten usein hieman yksityiskohtaisempaa. Mutta Eurooppa on siinä sitten täysin riippuvainen yhdysvaltalaisesta teknologiasta tai kiinalaisesta teknologiasta tai molemmista. Ja nämä molemmat supervallat edellyttää tiettyä rajan saakka omien teknologiayritystensä tukevan paikallisia tiedusteluorganisaatioita. Ja se on kyllä Euroopan kannalta haastava tilanne. Kello lähenee 12 ja aikamme lähenee loppuun. Ollaan puhuttu todella paljon Kiinasta ja myös ehkä vähän Yhdysvalloista, mutta käännetään katse lopuksi Suomeen. Ja kun on tullut tässä todettua moneen kertaan, että Suomi jää tähän vähän Kiinan ja Yhdysvaltojen väliin, mihin Suomessa pitäisi panostaa, jotta me voisimme ottaa tästä tilanteesta kaikki hyödyt irti? Risto, sinulla oli muutamia ehdotuksia tuossa paperissa. Niin, kyllähän meidän pitäisi tehdä juuri sitä, mitä viisaasti neuvomme muille. Tällainen viherteknologinen elvytys Suomessa olisi varmasti paikallaan. Niin paljon kuin vaan pystytään, niin investoitaisiin näitä varoja uuden luomiseen. Digitalisaation ja ympäristöteknologiaan on varmasti hyviä aloja, mutta mä en usko siihen, että valtio valitsee niitä aloja, joissa me menestytään, mutta valtio voi ikään kuin luoda oikean tyyppisiä insentiivejä yksityisen sektorin investoinneille ja saada ikään kuin sitä kautta merkittävää vipuvartta aikaiseksi. Joo, Risto taisi aika lailla tyhjentää pajatson tämän kysymyksen osalta, että kyllä nämä tulevaisuusinvestoinnit on ilman muuta se, jota me tarvitaan tähän välimaastoon. Ja niin kuin aikaisemmin oli jo puhetta, niin teknologisesti me ollaan osaava kansa, me ollaan pieni maa, mutta silti meidän pitää onnistua luomaan uusia voittajia. Joo, ehkä tässä, jos yritän linkata vielä spesifisesti tätä kysymystä lähestyä tässä Kiina-kontekstissa, että mitä me sen Kiinan kanssa pitäisi tehdä, niin oikeastaan 3 pointtia, 2 niistä onkin siinä Riston kirjoituksessa, eli tietysti tämä, jota me ehkä nyt tässäkin yritetään tässä tilaisuudessa, että tämän myötä niin kuin tehdä, niin ymmärtää, että mitä se Kiina aikoo ja mitkä ne niin kuin taustapremissit ja mihin se, mitkä tavoitteet ja millä keinoa niin poispäin, se on niin kuin, sitä pitää syventää tätä ymmärrystä. Ja, mutta sitten toinen se justi, että me, niin kuin, että samaan aikaan, että me seurataan, mitä maailmalla tapahtuu ja mitä Yhdysvallat ja Kiina tekee keskenään, niin poispäin, niin se pallo tai silmä pitäisi olla meidän kotimaassa ja meidän omassa pallossa, että jos me ei niin kuin tutkimukseen ja innovaatioihin riittävästi investoida, niin heikosti käy. Meillä on aika vähän muita niin kuin kilpailutekijöitä. Meillä on joitakin raaka-aineita ja meillä on metsiä ja meillä on jotakin kaivannaismineraaleja ja tämän tyyppisiä, mutta jos siinä ei ole sitä niin kuin teknologia- ja osaamiskomponenttia, niin aika heikolla jäällä ollaan. Mutta sitten kolmas ehkä vielä, ja ehkä tässä on tämmöistä, tai ehkä vähän enemmän kysymys kuin vastaus, mutta se, että pitääkö meidän niin kuin myös tässä
eteenpäin katsoa, ymmärtää se, että todellakin niin Kiinasta, jos ei nyt, mutta pitkässä juoksussa todellakin, niin alkaa kehittymään tämmöistä, niin kuin, mitä se nyt onkaan, se omasyntyinen tämmöinen niin kuin itse läpimurtoja ihan niin kuin tämmöisessä perustutkimuksessa ja muuta. Ja useimmat mun asiantuntijat ovat sitä mieltä, että itse asiassa niin on aika vähän niitä esimerkkejä vielä Kiinasta, aika paljon Kiina on just oppinut muilta ja kehittänyt sitä eteenpäin. Mutta kyllä mä uskoisin, että sitä ehkä on jo tapahtunut ja sitä varmasti tulevassa tapahtuu, niin on se, että niin kuin näiden niin, tavallaan, jos ajatellaan sitä, mitä me Kiinasta saadaan tänne Suomeen, niin okei, on tätä pääomaa, sitten on näitä yritysostoja. Sittenkin voisi olla, että olisi ehkä parempi, että meillä olisi myös uusi investointi, eikä vain näitä yritysostoja. Mutta sitten te, että saataisiko me jotenkin niin kuin käänteisesti tätä pikkuhiljaa tätä niin kuin teknologiaa ja osaamista siirtymään Kiinasta tänne. Et se vaatii ehkä niin kuin sekä meillä täällä Euroopan ja Suomen päässä semmoista niin kuin ajattelun muutosta, mutta sitten se tietysti vaatii siellä toisessa päässäkin, että he ovat halukkaita tällaista teknologiaa osaamista meille antamaan. Ja tietysti yritystasolla siinä pitää olla niin kuin selvät perusteet ja insentiivit, mutta sitten varmaan saattele Kiinan valtiota, niin mä luulen, että ei nyt tule ehkä tullut mieleenkään, että meillä olisi jotain semmoista, jota me A, me haluttaisiin ja B, he olisivat valmiita meille antamaan, mutta jonain päivänä ehkä sekin päivä koittaa. Mä luulen, että on tullut aika kiittää meidän keskustelijoita Risto Siilasmaata, Tuuli Koivua ja Mikko Puustista. Tämä on ollut erittäin antoisa tunti, jossa on käyty läpi sekä Kiinaa, teknologiaa, kauppasotaa ja Suomen mahdollisuuksia. Tämä keskustelu löytyy tallenteena eva.fi-sivustolta myöhemmin ja tänään on, sieltä on myös haettavissa Risto Siilasmaan Eva-artikkeli Kiinan pitkä peli. Kiitos oikein paljon sekä keskustelijoille että kuulijoille. Kiitoksia.